Hei, tässä videossa mä näytän, että miten tehdään nostettu lisäys oikein. Mä oon lyhettänyt sen tällä tavalla, että NL ja oikein. Eli tää on kätevä lisäys esimerkiksi kirjoneulessa. Se on hyvin näkymätön. Toki se pitää asettaa se lisäys semmoisen paikkaan, jossa se ei häiritse sitä värikuviota, koska siinä käytetään kerrosta alempaa olevaa väriä, mutta jos sen asettaa oikein, se on ihan näkymätön. Ja sitten myös joustineuleessa se on kätevä, jos haluaa pitää lisäykset hyvin näkymättöminä. Eli ensin neulotaan siihen paikkaan, mihin se lisäys halutaan. Ja nyt mä teen sen ikään kuin tämän silmukan kohdalle. Eli neulotaan silmukka normaalisti. Sen jälkeen nostetaan ei siitä silmukasta, jonka just neulon, vaan yksi kerros alempaa. Joko tällä oikean käden puikolla, tai sitten mennään tällä vasemmalla puikolla. Se on mulle itse asiassa vaikeampaa mennä tällä vasemmalla puikolla, mutta vasemmalla puikolla otetaan se silmukka sieltä puikolle ja neulotaan sen läpi. Noin, siinä meillä on lisäys, joka on hyvin näkymätön. Näytän uudestaan. Eli mennään siihen kohtaan, mihin lisäys laitetaan. Otetaan silmukka yksi kerros alempaa. Eli ei siitä alhaalta, vaan yksi kerros alempaa. Neulotaan se niin kuin takareunastaan oikein, koska se silmukka on nyt tuolla tavalla siinä puikolla. Noin. Tämä on nostettu lisäys oikein. Kiitos kun katsoit.